Slimeja, slimeja, slimeja. Mä tiedän mitä mä käytän. Mä pistän equippeihini noihin slime gelin. Slimeit ei tee minun damagea. Kato, mä voin juo slimeen läpi. Nyt tarvittais tota semmonen sininen tortsi. Kui? Spawnrateen lisää. Mm-hmm. Ei, kun ei sininen, kun mikä water... Mikä se on? Water gunner. Joo. Niin. Aa, ampiaisen toimikin ihan hito hyvin tähän. Ne lentää kaikki, että slimeja luo ja repii ne riakaleihin. Mä saan swiftness potioni. Miksi? Mistä sä sait sen? Slimeelt varmaan. Ihan randomisti vaan tippuu. Ja pommi, kun slimethän, niin nehän voi kantaa jotain tavaraa. Ai niin, sisältä. Hei, täällä on pinky! Jee! Odota, mäkin haluan tappaa sitä. Siitä tulee. Hyvä expo. Siitä tuli pink geeli. 2 kultaa. Mä en muistanut, että tiputtaa niin paljon. 1 kulta? Mis mä sen sain? Varmaan sit pinkyist. 50 purplest line. Pistä sen banneri tohon roikkumaan. Mihi? Tänne? Jonnekin sinne. Mä alan koottaa tänne ne slime-juttuja. Ai niin, mulla on vihreän slimein tässä. Mä pistän sen tähän viereen. Tapetaan ne ampiaisilla. Hei, king slime. Nyt jo. Mitä se on? Tulee jostakin. Yleensä tältä sivulta. Tai viimeksi tuli tältä sivulta. Missä se nyt on? Ai, se tuleekin meidän talolta päin. Oh, kato. Olis kiva saada slime mountti. Niin oli. Mitä mä sit saan? Mitä katso, mitä sun sit pussukas tulee. Me kyllä tapetetaan niin helposti. King slime, et pärjää ampiaisille. Kato tuota ampiaismäärää, mikä se kippu menee! Tekee kyllä niin vähän damage. Miks se aina haluu tappaa mut? En mä tiedä. Kato, siinä se kuoli. Nyt mä kipitän mun ampiaisen kanssa tästä päältä. Toi on mun treasure bag! Ota se. Ninja Hood, Ninja Sirt, Slime Hook, Solidifier, Royal Gale, ok. Aa, mäkin sain Slime Hooki. Mikä muu en... Aa, mulla on jo Jungle Hookki. En mä tarvi. Mä sain Slime Sattle, se on se Slime Mountti! Mä oikeesti sain sen! Tiedätkö minkä takia mä halusin tämä? Mulla on tuo paas hukki. Haluatko nähdä minkä takia mä halusin tämä? No? Miten? Sen kanssa voi tappaa vihollisia hyppäämällä niiden päälle. Okei, okay, joo. Mut hei, nyt kuitenkin vielä joku... Mä haluan löytää jonkun... Mikä? Mistä sä oot? Mitä? Mistä tämmös on saanut? Mistä sä oot? Mä olikin itse jonnekin. Mistä sä oot? Mistä sulla on toi tullut? Oi, mulla on slime saddle. Yes! Me voidaan ottaa slime kaverit! Bam! Koita hyppii vihollisten päällä. Se on niin hauskaa, pomppiitte päästä. Mistä oot saanut se? Mihin sä lensit? Kuinka korkeassa sä hyppäsit äsken? Tämä torni. Toi sun tuplahypyn korkeus. Hei, tossa on tommonen peruna. Hypi sen päälle. Hypätä niiden päälle. Tää on hauska mountti, kun mikä... Aa, boing! Tämän kanssa toimii tuplahypyt mahtavasti. Au. Mä kuolen kohta. Vaarallinen mountti. No niin, nyt mä käytin sen kalaa. Vau. Aa! Aika vaihtaa mounttia. Boing. Missä mä olen? Mä näitte. Noni. Ei peruna, älkää tulko mun talolle. Ne haluu sisään. Niin haluu. Pum! Mikä ne puhuu sit? Explore! Onks slime mount vaarallinen? No niin, nyt mennään hakemaan... Tuollahan se. Se on hiukan alempaa kuin se, mikä tässä matkalla vastaan tuleva. Tää putoo nopeesti tämän kanssa. Hei, hetkonen, mitä tää tapahtuu? Mäkin haluan. Tää on ihan mahtava matkustus. Ei kun, mä menin vähän ohi jo.
Tässä kohtaa on hyvä. Niin silleen, että annatko mun pari tortsia? Jos sä tapat ton madon, okei. Okay. Tässä on sun tortseja. Kiitos. Käyvä tästä sivulle. Medusa! Apua! Au, minä! Ei! Älä tapaa mua! On vaarallista olla näiden biomeen lähellä. Mm. Ja sit kun mä menen vielä kaivamaan sitä marbleja. Niin. Käyttäis mieluummin pommeja. Ainko jos hämätään uudestaan, niin se ampulta medusaa. Hyvää työtä. Kyllä me selviämme. No, ei tätä vettä tonne. Me pääsemme ihan juuri sinne. Ihan juuri tästä näin, nyt sivulle päin ja olemme perillä. Hei, toi skeleton yrittää heittää luita. Hän yritti heittää luita, se on laitonta. Mikäs täällä on? Ancient Iron Helmet. Mä sain tuolta skeletonilta. Täällä on Hermes Bootsit. Joten ei kun vaan boom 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 boom. Voitko sä käydä tekemäs mulle vähän stikkipommeja? En. Uvu. Minulla on 3 geeliä. Mulla onkin pinkki slime, tää on paljon söpömpii. Mun biaraseita on parempi. en voi taistella faktaa vastaan, se on ihan totta. Miksi sä voi kaivaa? Onks pakko käyttää pommeja? Kato hopliitti. Hopita sen päällä. Hop hop! Ei pommeita. Hopliitti, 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 au. Hop hop, hopliitti. Ei olis yhtään slimea paikalla, et sais... Tai me... Hei, hei, hei. Miten käy, jos täällä hyppii... Jos täällä hyppii medusan päälle, se tekee sun kiveks. Koita, tuolla alhaalla on medusa sulla. Siellä on kans hopliitti, en koita. Hammutaan siis biskiniis. Noin, nyt ei ole hopliittiä enää. Pompi siinä. Mä olen kivi. Kompassi! Ei jaksa kaivaa. On pommi aika. Pum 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 pum. Mä haen ne. Mä haluan hakea ne. Hae sitten. Haise sitten. Tuli 89. Hetkonen, mä vangittelin tänne. Aa! Selvisin. Ha. Ei. Sitten jatkaa. Noniin. Se tappoi itsens minun, kun mä olin mountin päällä. Ja ammu siihen jotain. Hei, kato Lost Girl. Se on harvinainen kuin mikä. Mikä se on? Ei. Mikä se on? Nymfi, niin. Eli Lost Girl. Mm. Sit saa merki, jos tappaa nymfi. Metal detector, mä sain metal detector. Saiksä? Sun. Joo. Mä haluan sen. Et saa. Tänne se. Tänne oh, sitä. Oh, oh. Tuu hakemaan. Kiitos. Yes. Kiitos, tätä olen odottanut. Mulla on kauhea kokoelma kaikki tämmösiä mittareja mun inventorissa, niin... Mm. Et sä saisit... Ai medusa. Kato, moi. Mä haluais sä tulee tähän alle, ja... Okei, mä kyllä. Yhden hypin, ihanaa. Paras tapa tappaa medusa. Hei, hopliittiarmeija! Au. Se Airis ottais mut. Riksa. 360 no scope mate. Katsotaan kun tuossa katto pää, niin pompin niinku tolleen tang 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 tang. Sit katoa sit. Pom. Ei oo parempaa mounttia, ei. Miks mun spawn pointti oli jossain ihmees? Koska ISIS on vallannut maaneen! Mitä se on? Sieltä tulee! Se vaan tökkäs mua ja... Ei, tiiäks mä kerran tökätä tästä silmusta Slime Mountilla?